ihmettelin tuossa noita vastaan tulevia autoja, että kymmenkunta Ferraria on tullut jo vastaan. On tässä ajelemassa Juvan ja Savonlinnan välillä, niin sanotusti sunnuntai-ajelulla ollaan tässä näin. Niin äsken tuli vasta ensimmäinen Porsche, että rupesin miettimään, että onko näillä muuten vaan täällä Ferrarit lähtenyt liikenteeseen, vai onko niillä ihan tommonen kokoontumisajot ollut jossain esimerkiksi Järvisydämessä tai Savonlinnassa. Joku varmaan nopea kerkisi googlettaakin, että missä niillä Ferrareilla on ollut nyt joku mahdollinen kokoontuminen, kun ne aina semmoisia välillä pitää. Ja siitä minulla tulikin mieleen, kun kahtelin noita vastaan tulevia Ferrareita, että minulla on tuosta muutaman vuoden takkaa, niin Kuhmoisista tuolta Keski-Suomesta oltiin siellä kaveritten kanssa mökillä, niin siellä oli Ferrareiden kokoontumisajot. Ja sieltä on minulla videota tallessa, niin ajattelin, että pitääpä ehdottomasti laittaa teidänkin iloksi nähtäville se. On nimittäin sen verran hienoa autoa siellä ja aika makea äänimaailma siinä videossa, niin laitellaan se tästä sunnuntaipäivän ratoksi ja sitten vähän ihailemaan tuota autokauneutta.